Hei, tyypet. Ootteko jo nähnyt tämän videon? Ootteko nähnyt tämän videon? Koska, joo. Tässä lukee collab Nukuran kanssa. Mä näytän kuka on Nukura. Tässä on Nukura. Ja nyt tää on mun kaveri. Ottakaa, kuunnelkaa tätä. Kuinka mä pääsen pelaamaan sitä uutta peliä? Se kutittelee jo meikäläisen virtuaalipippeliä. Äijä. Mistä se otti edes tätä? Tässä on tällaisia soittolistoita.